Ja hyvää päivää. Se on Jape tässä, terve. Nyt ollaan taas pitkästä aikaa tämmöisen spesiaalivideon parissa. Ja tuosta viimeisimmästä Suosikkipahikset-videosta onkin ehtinyt vierähtää jo sen verran aikaa, että siinä välissä kanavan tilaajamäärä on taas kasvanut mukavasti. Ja kuten tiedätte, niin aina kun 100 rajaa menee rikki, niin sitten on jonkunnäköisen top-listauksen aika. Ja koska viimeksi käsiteltiin noita suosikkipahiksia ja kaiken näköisiä suosikkeja on käsitelty tahasti aiemminkin, niin mä ajattelin, että nyt voitaisiin tasa-arvon nimissä mennä sinne negailun puolelle ja otetaan käsittelyyn ne kehnoimmat pahikset. Ja hyvä pahishan on yleensä semmonen, mitä sä niin sanotusti rakastat vihata. Eli se voi olla mielenkiintoinen tyyppi, kello on mielenkiintoiset motiivit. Sitten se voi olla, jos puhutaan vaikka supersankarileffoista, niin semmonen pahis, joka on toteutettu lähteelle uskollisesti ja siitä tunnistaa just ne ominaisuudet, mihin on sarjakuvienkin sivuilla ihastunut. Tai sitten se voi olla sillä tavalla viihdyttävä pahis, että se on veetty niin yli ja tavallaan kaikin puolin niin överiksi, että se pyörähtää kokonaan ympäri ja se niin sanottu huonous muuttuu aivan superviihdyttäväksi seurattavaksi, ja tämmöisiä tyyppejä näkee esimerkiksi kasarileffoissa erittäin paljon. Mutta sitten kehnopahis on taas just kaiken tämän vastakohta, eli se voi olla semmonen tyyppi, kellä ei oikein mitään järkevää tekemistä elokuvassa, ei mitään selkeitä motiiveja, ei mitään suunnitelmia. Sitten se voi olla johonkin alkuperäiseen hahmoon perustuva filmiversio, joka on toteutettu ihan päin helvettiä ja sille mitään tekemistä sen alkuperäismateriaalin kanssa. Tai sitten se voi olla vaan yksinkertaisesti huono. Ja se ei ole edes niin huono, että se muuttuu hyväksi, vaan se on yksinkertaisesti vaan huono. Ja kaikkia näitä kolmia erilaista tyyppiä löytyy tältä videolta, että siellä on mukana hahmoja semmosista elokuvista, mistä mä tykkään, missä on ollut mun mielestä vaan vähän liian laimea se pahis. Sitten siellä on semmosia hahmoja, mitkä on vaan jotenkin niin perseelleen veettyjä versiointeja niistä tyypeistä, ketä ne koittaa esittää, ja sitten on vaan semmosia pahiksia, mitkä on vaan yksinkertaisesti huonoja. Eli toisin sanoen, jos tästä listasta haluat jotakin johdonmukaisuutta tai punaista lankaa koittaa löytää, niin ei kannata etsiä, koska siellä ei semmoista ole. Mutta nämä on vaan semmoisia pahiksia, mitkä on jättänyt mut tavalla tai toisella kylmäksi. Ja mä tiedän kyllä, että helpoin tapa internetissä haastaa riitaa on haukkua jotakin asioita, mistä toiset tykkää. Eli jos sieltä listalta nyt löytyy jotakin, mistä sä satut tykkäämään, niin ennen kuin uit kaapeleita pitkin mun liiveihin niin sanotusti, niin muista, että nämä on vaan makuasioita. Ei kannata ottaa liian vakavasti, koska mäkään en tätä listaa tehessä ollut hirveän vakavissani. Lähinnä hymyssä suin. Ja kuten aina, pistäkää sinne kommentteihin omat listanne niistä pahiksista, mitkä on jättänyt teidät kylmäksi, tai mistä ette tykkää, tai mitä saatatte jopa inhota suoranaisesti. Ja samalla kannattaa kommentteihin pistää edelleen ehdotuksia, minkälaisia listauksia haluaisitte mahdollisesti nähdä tulevissa spesiaalivideoissa. Mä käyn niitä aina silloin tällöin läpi, ja jos sieltä löytyy jotakin semmosia, mitkä pistää silmään heti, niin se voi olla, että seuraava video käsittelee just sitä sun ehdottamaa aihepiiriä. Mutta nyt taas kerran lätinät sikseen ja mennäänpä itse videon pariin. Ghostbusters 2 on elokuva, joka on saanut vuosien varrella aika paljon kritiikkiä ja mun mielestä osittain myös aiheettomasti. On ihan totta, että se ei yllä lähellekään ensimmäisen osan mahtavuutta eikä tuo oikein mitään uutta pöytään, mutta mistään surkeasta tapauksesta ei voi siltikään puhua. Mulla on kuitenkin omat ongelmani elokuvan suhteen, ja ne liittyy pääasiassa elokuvan pääpahikseen, eli Viggo, karpaatialaiseen, tuohon muinaiseen hirmuhallitsijan ja velhoon, joka on tässä elokuvassa puhuva taulu, eikä hirveästi mitään muuta. Ensimmäisen osan vahvuus on kaikesta komediasta huolimatta se, että siellä taustalla on jatkuvasti se kuumotteleva tunne mystisen Gozerin saapumisesta, ja bensaa lyödään liekkeihin kammottavilla tarinoilla tuosta hahmosta, joka nähdään ensimmäistä kertaa vasta ihan elokuvan lopussa, ja vieläpä todella majesteetillisella tavalla, mutta Vigon tapauksessa hahmo paljastetaan jo elokuvan alkupuoliskolla, eikä kehyksien sisältä murahteleva irtopää onnistu missään vaiheessa vaikuttamaan pelottavalta. Kun Viggo lopulta astelee ruutuun omana itsenään, kyseessä ei ole varsinaisesti mikään kliimaksi, varsinkaan kun fyysinen Viggo ei ole läheskään yhtä ärjyn näköinen kuin muotokuvansa. Viggon pisteitä ei myöskään nosta se, että tyypin oikeana kätenä toimii superärsyttävä Janosch. Jossain muussa itselleni vähemmän rakkaassa elokuvasarjassa Viggon kaltainen pahis olisi voinut toimia paremmin, mutta koska kyseessä on nimenomaan Ghostbusters, olisin toivonut saavani vähän enemmän tällä osastolla. Ghostbusters 2 on mainettaan parempi elokuva, mutta tästä karpaatialaisesta karpaasista ei ole haastamaan Gozeria. Rocky-elokuvasarja on ollut aina tunnettu elämää suuremmista loppuvastustajista. Apollo Creedistä lähtien kaikki Rockin kilpakumppanit ovat olleet mielenkiintoisia tapauksia, ja sarja edetessä he muuttuivat lähes videopelipahiksi ja muistuttavaksi yli-ihmisiksi. Jopa parjatu viidennen elokuvan Tommy Gunn toimii meikäläisen kirjoissa,
mutta kun Sylvester Stallone päätti vuosia myöhemmin pistää sarjan pakettiin ensimmäistä elokuvaa muistuttavan, rauhallisemman ja enemmän draamaan pohjautuvan kuudennen osan myötä, tämä tarkoitti touhun hillitsemistä myös niin sanotulla pahispuolella. Viimeisessä omassa elokuvassa Rocky ei kohtaa räjähtämäisillään olevaa testosteronipommia tai Neuvostoliiton rakentamaa ihmismurskaajaa, vaan ihan tavallisen nyrkkeilijän Mason the Line Dixonin. Ymmärrän kyllä, että koska kyseessä on draama-elokuva, lopussa vastaan ei voinut asettua mikään showpainijaa muistuttava mielipuoli, mutta ammattinyrkkeilijä Antonio Tarverin näyttelemä Dixon ei onnistu missään vaiheessa nousemaan kovinkaan kiinnostavaksi tapaukseksi edeltäjiensä tapaan. Jo toisesta osasta lähtien Rockin ja vastustajien välillä on ollut aina jotakin henkilökohtaista beefiä, joka on saanut kipinät sinkoilemaan, mutta Dixonin kohdalla tällaista ei löydy ja niinpä hahmo jää todella etäiseksi. Rockin ja Dixonin yhteiset kohtaukset ovat minimissään, ja kun sankarimme astuu lopulta kehään, on oikeastaan yksi ja sama, että kuka siellä vastakkaisessa nurkassa kyyhöttää. Ja älä käsitä väärin, mä todella pidän tästä elokuvasta, ja tajuan kyllä, että tässä tehtiin täysin tietoista pesäeroa jo melko övereiksi vedettyihin edeltäjiin, mutta jotain jäi silti Tarverin suorituksesta kaipaamaan. Luonnetta, persoonallisuutta, edes jotain, mikä sytyttäisi tosissaan, mutta näin ei vaan käynyt. No, Sylty totesi, että hän valitsi Tarverin muun muassa sen takia, että on helpompi opettaa nyrkkeilijä näyttelemään uskottavasti, kuin opettaa näyttelijä nyrkkeilemään uskottavasti, ja tuo oli fiksua siinä mielessä, että lopputappelu itsessään on kyllä väkevää ja nautinnollista seurattavaa, ja sentään siinä Tarver hoitaa hommansa pätevästi. Mutta jos heität kelle tahansa Rocky-sarjaa jotenkuten tuntevalle, että luettelepa Rockin vastustajat järjestyksessä, niin veikkaan, että aika monella heittää tyhjää viidennen osan jälkeen. Jokeri kuuluu niiden sarjakuvahahmojen joukkoon, jotka ovat, tai siis ainakin olivat viime vuoteen saakka, saaneet valkokankalla harvinaisen hyvää käsittelyä. Sekä Jack Nicholson että Heath Ledger loivat hahmosta täysin omanlaisensa tulkinnat, ja vaikka nämä versiot ovat keskenään todella erilaisia, molemmat toimivat elokuviensa maailmassa aivan täysiä. Joten kun Jokeri ilmoitettiin ilmestyvän DC-elokuvauniversumiin ja vieläpä Jared Leton näyttelemänä, moni oletti, että luvassa olisi samanlainen täysosuma, etenkin kun Leto oli vain hetkeä aiemmin palkittu Oscarilla suorituksestaan Dallas Buyers Clubissa. Ja miten tämä yhden kaikkien aikojen sarjakuvarikollisen ja taitavan näyttelijäyhdistelmä oikein toimi? Ei hyvin. Leton Jokeria vaivaa vähän sama ongelma kuin koko Suicide Squadia, eli siitä on hirveän vaikea saada minkäänlaista otetta, eikä touhu oikein missään vaiheessa tunnu luonnolliselta tai uskottavalta. Koska elokuvan punainen lanka on täysin hukassa, johtuen sekoiluista leikkausvaiheessa, sen yleistunnelma poukkoilee sinne tänne synkistelyistä Eminemin rallatuksiin, ja tämän kaiken keskellä Leton Jokeri hakee paikkansa, kuten moni muukin elokuva muista pahiksista. Suorituksesta paistaa läpi melkoinen yliyrittäminen, ja tuntuu, kuin Jokeri koittaisi olla vain tarkoituksella mahdollisimman friikki ja raju ja erikoinen ja mitä lie, mutta lopputulos on yhtä uskottava kuin teini-ikäinen emogootti, joka postailee rajuja kuvia nettiin, joiden päälle on läntetty mahdollisesti jotakin Marilyn Mansonin lyriikkapätkiä. Nicholsonin Jokeri saa mut nauramaan ääneen, Ledgerin Jokeri saa mut pidättelemään hengitystäni, mutta Leton Jokeri pisti vaan ihmettelemään, että mitähän tässä oikein on koetettu hakea, ja jatkuvasti toistuva mukamaaninen tuijottelu ja erilaiset maneerit pistivät lähinnä ärsyttämään. Oikeastihan Leto on taitava näyttelijä, ja nähty suoritus kärsi varmasti noista elokuvasurullisen kuuluisista tuotantoon liittyvistä ongelmista, mutta nuokin jutut tietäen, mä en siltikään saa tästä versiosta irti yhtään mitään, tai en ainakaan yhtään mitään positiivista. Toivottavasti saatu kritiikki on saanut Warnerin pohtimaan vähän tarkemmin, kuinka tätä klassista hahmoa tullaan tulevaisuudessa käsittelemään DC-elokuvauniversumissa. Toivon ja uskon, että kun Leto Jokeri ilmestyy seuraavan kerran valkokankaalle, me nähdään jotakin paljon vakuuttavampaa kuin Suicide Squadissa. Running Man, eli Juokse tai kuole, on yksi niistä Arnoldin elokuvista, joita tuli etenkin pentuna tapitettua hanakasti, ja vaikka ei kyseessä olekaan Schwarzeneggerin uraa ehdoton tähtihetki, viihdearvo on korkealla tasolla. Futuristiseen ja ultraväkivaltaiseen gladiaattorihenkiseen TV-kisailuun keskittyvä elokuva esittelee joukon värikkäitä ja näyttäviä pahiksia, ja joukosta löytyy jos jonkinmoista sekopäätä. Löytyy moottorisahaa heiluttelevaa jässikkää, löytyy epäurheilijamaisesti käyttäytyvää maalivahtia, löytyy mitä vaan. Joko ehdottomasti oudon tapaus on kuitenkin Dynamo, joka ei varsinaisesti näytä miltään vaaralliselta saalistajalta, vaan diskopallo sisään sullotulta Benny Hilliltä. Näky on kieltämättä koominen, mutta ei tässä vielä kaikki. Taistelijana Dynamo on ruumiin rakenteensa vuoksi auttamattoman kehno, eikä pärjää rehellisessä pystypainissa edes naispuolisille kilpailijoille, vasta kun käytettyä erikoisasettaan eli sähköä. Matkaa tämä pullukka taittaa terveellisen kävelysijaan ajelemalla autollaan, ja kokonaisuuden kruunaa Dynamon kummallinen pakkomielle laulaa oopperatyyliin jokaisessa mahdollisessa välissä. Kyllä,
Se on siinä ja siinä, että kuuluuko tämä hahmo sinne parhaimpien vai huonoimpien pahisten listalle, mutta koska Running Manin muut ilkimykset ovat niin näyttäviä, Dynamon rooli on jäädä pakolliseksi koomiseksi kevennykseksi. Vuoden 2014 Turtles Reboot jakoi ilmestyessään mielipiteet rajusti, ja jos elokuva on tuntunut sustakin vähän siltä, että se on pikkusen vinksallaan, yksi syystä voi olla tekijöiden kummallinen sekoilu elokuvan pääpahiksen suhteen. Alun perin suunnitelmissa oli tehdä kilpparien ykkösvastustajasta Silppurista, eli Orokusakista, kokonaan amerikkalainen hahmo, jonka nimeksi tuli Eric Sachs, ja tätä tyyppiä palkattiin näyttelemään William Fitcher, mutta kun Turtles-fanit kuulivat tästä rakastetun hahmo uudesta käsittelystä, internet suorastaan räjähti. Uutiset vuotivat nettiin vielä siinä vaiheessa, kun elokuvan tuotanto oli kesken, ja koska fanien vastareaktio oli niin väkevä, tekijät tekivät paniikkiratkaisun ja päättivät lisätä se alkuperäisen Silppurin, eli Orokusakin, elokuvaa uudelleenkuvausten myötä. Fitcherin näyttelemä Saxin kohtaukset olivat kuitenkin niin merkittävässä osassa storin kannalta, ettei tätäkään voinut pudottaa elokuvasta kokonaan pois, joten hahmosta tehtiin Silppurin oppipoika, mutta koska Fitcher ei ole enää mikään kovin nuori poikanen, tämä tarkoitti myös sitä, että Silppurista piti tehdä vieläkin vanhempi äijänkäppyrä. Eli jos oot ihmetellyt, että miksi Silppuri on tuossa elokuvassa niin vanha, niin se johtuu todennäköisesti tuosta. Kaiken tämän sekoilun johdosta Eric Sachs joutui kummalliseen limboon, jossa hän vaikuttaa elokuvan alussa merkittävältäkin tekijältä, mutta on lopulta täysin tyhjän päällä, koska hänellä ei ole oikein mitään järkevää tekemistä. Hahmolle on koitettu väsätä jonkinlaista merkittävää osaa tarinan kannalta, liittyen April O'Neillin historiaan, mutta itse Turtlesien kanssa tämä elokuvan pahikseksi alun perin tarkoitettu hahmo ei pääse missään vaiheessa myllyttämään. Ja kun elokuvalle ryhdyttiin tekemään jatkoa, Sachs ikään kuin lakaistiin mato alle ja kaiken kukkuraksi kuvioihin tuotiin vielä uusi, nuorempi Silppuri, jotta sotkusta saataisiin mahdollisimman sekaava. Samanaikaisesti huvittava sekä surullinen esimerkki siitä, minkälaista sekoilua multimiljoona-bisneksessä mukana olevat isot yhtiöt saavat aikaiseksi, kun projekteja lähdetään viemään eteenpäin vähän miten sattuu. Kun me pikkuräkänokat pongattiin aikoinaan Nintendo-lehdestä, että Super Mariosta oli tulossa ihan aito elokuva, me hypittiin seinille. 89-luvun taitteessa sittemmin legendaariseksi kohonnut NES löytyi vähintään joka toisesta pirtistä, ja jokaisen NESin sisältä löytyi vähintään yksi kolmesta Super Mario Bros.-pelistä. Noiden pelien värikkäät maailmat, upeat hahmot ja villiseikkailun tunne olivat tulleet siis tutuksi, eikä me voitu käsittää, että miten ihmeessä tuo kaikki voisi siirtyä oikeaan elokuvaan. Ja kuten elokuvan nähneet tietää, niin eihän se siirtynytkään. Ei sitten tippaakaan. Voi vaan kuvitella, minkälaisia reaktioita tällainen elokuva herättäisi näin nettiaikana, jolloin kaikki adaptaatiot joutuvat yliinnokkaiden fanien syynnettäväksi, ja jokainen pieni muutos tuomitaan pyhäinhäväistykseksi. Super Mario Bros. Kun ei nimittäin edes yrittänyt tuoda kankaalle pelien maailmaa millään tavalla, vaan se otti käyttöönsä peleistä oikeastaan vain hahmojen nimet, sekä Mario ulkomuodon ja kaikki muu pistettiin totaaliseen uusiksi. Lopputulos on todella hapokas puolitoista tuntinen vailla mitään järkeä, ja erityisesti on aina ihmetellyt elokuvan kummallista näkemystä Marion klassisimmasta vastustajasta, eli Bowserista, eli King Koopasta. Tämä Dennis Hopperin näyttelemä heppu ei ole häijy, kilpikonnamainen olento, vaan käänteisen todellisuuden presidentti, joka jorisee sekaavia, sähisee kaikille ja käyttäytyy jostain syystä todella irvokkaasti Daisyä kohtaan. Elokuvan King Koopa on itse asiassa Tyrannosaurus Rexin jälkeläinen ja elokuvan loppuhuipennuksessa hahmo jopa muuttuu hetkeksi tuoksi saalistajaksi, kun Mario ja Luigi ampuvat tätä Super Nintendon Super Scope-tykeillä ja joo. Super Mario Bros. On elokuva, jota on mahdoton koittaa selittää, se pitää vaan kokea, enkä ihmetellyt yhtään, kun Mariota näytellyt Bob Hoskins kertoi myöhemmin, että näyttelijät vetivät keskenään kuvauksissa pieniä päiväkännejä, koska touhua ei vaan voinut jatkaa selvinpäin. No, onneksi tuo ensimmäinen iso videopelielokuva kävi läpi jo kaikki nuo karikot, joten sitä seuranneet saman genren elokuvat olivat jo huomattavasti onnistuneempia. Jokerin lisäksi muutama muukin Batmanin vihollisista on saanut valkokankalla paikotelle melko ikävää käsittelyä, ja yksi näistä on superälykäs sekä supervaarallinen Bane. No hei, etkänä luullut, että mä tosta Tom Hardin versiosta puhuu. En suinkaan, vaan meinaa vuoden 1997 Batman ja Robinissa nähtyä Baneä, joka on jopa tuon elokuvan kaikki muutkin älyttömyydet huomioon ottaen jotakin aivan käsittämätöntä. Bane jää sinänsä vähän taka-alalle Arnoldin näyttelemän Mr. Freezin ja Uma Thurmanin kissanaista vähän liikakin muistuttavan Poison Ivy vetäessä omaa älytöntä showtaan, mutta mä en siltikään osaa olla ajattelematta, että mitä helvettiä Joel Schumacherin päässä on liikkunut tämän version kohdalla. Hahmo alkuperä on totta kai pistetty täysin uusiksi, ja vankilan sijaan Bane-hahmo kehittyy kummallisessa tieteellisessä kokeessa, joka muistuttaa kovasti Frankensteinin tapahtumia.
Eivätkä yhtäläisyydet jää tähän, vaan Bane on itsekin kuin Frankensteinin hirviö, eli kömpelö, älykkyys osamäärältään pientä kiveä vastaava jässikkä, jonka verbaalinen anti koostuu lähinnä örinästä ja älinästä, ja hahmo ainoa tehtävä on toimia Poison Ivyn lihasvoimana. Ja mikä helvetin valeasu tuokio olevina? Come on, vähän yritystä. No joo, mulla ei ole itselläni Batman ja Robinia kohtaan mitään isoja antipatioita, koska suhtaudu siihen vaan eräänlaisena ison budjetin jatkeena Adam Westin ajoille, mutta kieltämättä elokuvan Bane menee jo pikkusen liian pitkälle, ja se kertoo jo jotain, kun otetaan huomioon, että kyseessä ei ole muutenkaan mikään maailman hillityin elokuva. Vaikka supersankareita puskee nykyään esiin joka tuutista, Christopher Reevin tähdittämät vanhat kunnon teräsmieselokuvat ja etenkin kaksi ensimmäistä ovat edelleen tärkeässä asemassa meikäläiselle, ja ne olivatkin aikanaan ensimmäisiä elokuvia, jossa näin ensimmäistä kertaa sarjakuvista tutu sankari heilumassa elävässä kuvassa. Kolmas, selvästi heikompi ja enemmän komediaksi kallistuva osa menee vielä jotenkin, mutta ne todelliset ongelmat alkavat neljännen osan kohdalla, jota voi surutta kutsua aivan kammottavaksi tekeleeksi. Tuossa kaikin puoli epäonnisessa ja tuotanto-ongelmista kärsineessä elokuvassa teräsmies saa vastaansa kammottavan Nuclear Manin, joka nähdään tässä elokuvassa ensimmäistä ja samalla luojan kiitos viimeistä kertaa. Lex Luthor päättää luoda teräsmiehen DNAta käyttämällä voimiltaan tätä vastaava soturin ja kerrassaan hämmentävän prosessin jälkeen esiin astuu tämä käsittämättömän asuverhoutunut mörisiä, jolla on pitkät kynnet ja matala ääni. Kun tuoreessa muistissa on vielä toisessa elokuvassa vastaan asettuneet viheliäiset kryptonilaiset ja ennen kaikkea karismaattinen Zod, on tämän pellavapään kömpelöitä edesottamuksia vaikea ottaa tosissaan, ja teräsmiehen nujuomista tämän veijarin kanssa seuratessa myötähäpeä iskee kivuliasti ohimoille ensimmäistä kertaa elokuvasarjan aikana. Hahmon tarkoitus on selvästi toimia jonkinlaisena teräsmiehen ilkeänä versiona, mutta koska tuo eräänlainen bizarro-kortti käytettiin jo kolmannessa elokuvassa, tekijät päättivät olla luovia ja kehitellä täysin oma antisankarinsa. Nuclear Man on surkuhupaisa viritelmä, jota ei ole myöhemmin tavattu tietääkseni missään teräsmiehen seikkailuissa, ja rooli jäi näyttelijä Mark Pilovi ensimmäiseksi ja viimeiseksi elokuvarooliksi. Jostain syystä ymmärrän miestä täysin. Venom on ollut vuosia Spider-Man-fanien kestosuosikkeja ja yksi niistä pahiksista, josta kaikki tuntuvat tykkäävän. Joten kun Sony ilmoitti likimain täydellisen hämähäkkimieselokuvan, eli Spider-Man 2 jälkeen, että Venom tultaisiin näkemään kolmannessa osassa, kaikki sekosivat täysin, myös minä mukaan lukien. Tuotannon edetessä paloin suorastaan halusta nähdä edes vilauksen Venomista, ja päässä pyörivät jo villit mielikuvat siitä, että mitä kaikkea Sam Raimi saisikaan tuosta upeasta hahmosta irti. Elokuvasarja oli ollut tuohon asti vahvasti noususuhdanteinen, joten eihän mikään voisi mennä vikaan. Ja sitten koitti ensi ilta. Tuohon aikaan mä olin niin jumalattoman täpinöissäni, että olin oikeasti ostanut itselleni liput tuolle päivälle kahteen peräkkäiseen näytökseen, koska mä tiesin, että yksi kerta tätä tulevaa mestariteosta ei tulisi vaan millään riittämään. Ja voi pojat, voin kertoa, että siitä tulikin aika pitkä ilta. Spider-Man 3:n ongelmista voisi puhua vaikka kuinka pitkään, mutta oikeastaan se korttitalo hajuaa lopullisesti siinä vaiheessa, kun Sandman kohtaa Venomi ensimmäistä kertaa, ja noin 5 sekunnissa kaikki ne suuret odotukset ja toiveet, mitä meillä oli ollut, haihtuu savuna ilmaa. Jättimäinen Venom ei ole varmasti helpoin hahmo siirtää elävään kuvaan, mutta on suorastaan älytöntä, kuinka totaalisesti tuo sössittiin. Tekijät on yrittäneet luoda Eddie Brockin hahmosta jonkinlaista rumaa peilikuvaa Peter Parkerista, ja tätä varten rooli otettiin rimpulamainen Topher Grace, mutta tuo ratkaisu ei vaan toimi. Grace olemuksessa ei ole tippaakaan sitä Eddie Brockin palaavaa katkeruutta ja padottuvaa vihaa, vaan tyyppi vaikuttaa vaan nillittäjältä, eikä symbioottiasun verhoutuminen auta asiaa. Elokuvan Venom on kuin Spider-Man hirviön suulla, eikä se muutu missään vaiheessa siksi uhkaavaksi jättiläiseksi, jota me oltiin odotettu. Venomin toteutus itsessään on ontuvaa, hahmon ruutuaika jää naurettavan pieneksi, ja ylipäätänsä se koko tapa, millä Spider-Man 3 käsittelee tätä suosikkihahmoa, on kuin sylkäisy fanien kasvoille. Miettikää nyt esimerkiksi sitä tapaa, millä tuo itse symbiootti ilmestyy elokuvaan. Se vain tippuu taivaalta. Se vain jumalata tippuu taivaalta, ilman mitään muita selityksiä. Jos tuo ei ole merkki sekä väkinäisestä että laiskasta kirjoittamisesta, niin en tiedä mikä on. Ja miettikääpä vielä, että joku päättävä taho on sanonut, että tuo on ihan hyvä idea. Tuo kelpaa. Venom olisi ansainnut täysin oman elokuvansa, mutta koska tuottajat halusivat puskea hahmon väkisillä mukaan, se sekoitti Sam Raimin alkuperäisen tarinan, se romutti elokuvan rakenteen ja se tappoi lopulta koko elokuvasarjan. Eli kiitti vaan Avi Arad ja kumppanit. No, pitkällä tähtäimellä tätä voi pitää siinä mielessä positiivisena juttuna, että Sonyin sekoilut ajoivat Spider-Manin lopulta kotiin Marvelille ja me saatiin Spider-Man Homecoming.
Ja kun Venom on nyt sitten lopulta saamassa omaa elokuvansa, rima ei ole ainakaan liian korkealla. Super Mario Bros. Oli tosiaan eka, mutta ei todellakaan vika videopelielokuva, joka meni karille. Ja vaikka eka Mortal Kombat-elokuva olikin iso hitti, ja se on mullekin omalla tavallaan rakas elokuva, samaa ei voi sanoa millään jatko-osasta, joka kantaa nimeä Mortal Kombat Annihilation. Kyseessä on eittämättä yksi suoraan sanoen paskimmista jatko-osista, mitä on ikinä tehty, ja elokuva kyntää oikeastaan joka ainoalla sektorilla niin pahasti, että se muuttuu jo melkeinpä viihdyttäväksi. Ekan elokuvan lopussa näemme vilaukselta peleistäkin tutun superpahiksen Shao Kahnin, ja kaikki merkit viittasivat siihen, että jatko-osassa näkisimme tuon saman tyypin taistelemassa Liu Kangia, Raideniä ja kumppaneita vastaan. Mutta pettymys olikin suuri, kun tuon pelottavan hahmon sijaan saimmekin Brian Thompsonin, joka koittaa parhansa mukaan pullistella tuossa isossa roolissa. Lopputulos on lätkäsanastoa lainatakseni absoluuttinen farssi, ja siinä missä Thompson oli esimerkiksi Cobrassa äärimmäisen pelottava Night Slasher, Shao Kahn on miehen näyttelijän lahjoille aivan liian iso pala. Tyhjä katse ja lähes poikkeuksetta samanlaisiin volyyminostoihin päättyvät lauseet alkavat kyrpimään jo leffa ekan kohtauksen aikana, ja käy kivulia selväksi, että se jylhä Shao Kahn, jonka näimme ekan elokuvan lopuksi, ei ole ilmestymässä näihin peijaisiin. Annihilationin pahisosasto muistuttaa muutenkin jotakin todella köykäistä cosplay-porukkaa, ja Thompsonin Shao Kahn toimii kirsikkana tämän kakun päällä. Elokuvan lopussa Shao Kahn muuttuu vieläpä Liu Kangia vastaan taistellessaan jonkinlaiseksi hirviöksi, ja tosi CGI:n taso kertonee, minkä tason katastrofista onkaan kaikin puolin kyse. Voi pyhää helvetti!